Juhan nimi ja mä toimin Sisulla projektipäällikkönä tuotekehityksessä. Ja mä vastaan tässä takana näkyvän Sisu Polar Hybrid tuotteen prototyypin kasauksesta, tuotteistuksesta. Ja ensi vuoden alkupuolella olisi tarkoitus saada sitten markkinoille tämä meidän prototyypin mukainen tuote eri tehovariaatioissa. Ja tässä käyttäjähyötyjä, mitä tällä hybridituotteella saadaan perinteisen dieselvoimalinjaan verrattuna, niin on muun muassa luonnollisesti polttoaineen säästö, pienemmät päästöt, mutta myös tämmöisiä epäsuoria käyttäjähyötyjä, mitä tämän suorien käyttäjähyötyjen lisäksi saadaan, niin on esimerkiksi parempi etenemiskyky, komponenttien kulumisen väheneminen, eli käyttöjarrut, kytkimet, sitten voidaan rakentaa tuonne sähkövoimalinjan ohjaukseen erilaisia toimintoja, eli esimerkiksi heijaustoimintoja pystyy eteenpäin vievällä vaihteella heijaamaan autoa ees taas ilman, että tarvii vaihtaa pakille välillä. Eli asiakaskuntana tämä sopii kaikille Sisu Polar tuoteperheen tuotteille. Tämä tullaan lanseeraamaan kaikkiin meidän tuotteisiin eri tehovariaatioissa, riippuen vähän päällirakenteesta. Eli tämä ei poissulje mitään päällirakenteita tai mitään meidän tuotteita. Tämä on valittavissa kaikkiin meidän tuotteisiin. Kaikki sähköinen liikkeelle. Voidaan nostaa kytkiä ja jatkaa ajelua. Tässä on kyseessä tämä Sisun pienin moottorivaihtoehto, eli Daimlerin 510 hevosvoimainen dieselmoottori yhdistettynä tuohon vähän yli 100 hevosvoiman sähkömoottori, josta lähtee sitten 600-800 newtonia vääntöä riippuen siitä, tämmöisiä otetaan pois. Vaihteistona on tämä synkronoimintamittapuolue. Huomataan tuossa, että energiavarasto on ihan tyhjänä. Sitten päästään tästä kaasun ylös, mitä lähtee lataamaan sitä. Samalla otetaan vauhtia pois, kohta tulee kuuhenkympin alue, niin saadaan sopivasti vauhtia pois siihen tiputettua. Ja otetaan vaan liike-energiaa talteen tuonne varastoihin. Kuuhenkympin alue alkaa tästä oikeastaan ja aika sopivasti meni akkuvarasti täyteen tuossa. Joo, näyttää olevan täynnä. Tehdään vaikka tässä sillä, että tiputetaan vähän se vihreä alue alle tuossa ja tuossa tulee ylämäki sitten. Katsotaan mihin tämä peli pystyy kiihtymään ylämäkiin ehkä. Se ei tarvitse tätä joystickia koskea millään lailla. Ei tarvitse, automaatti hoitaa sen hyvin. Tai mä voin sitten manuaalisesti tuosta pistää sitä, jos mä haluan. Suunnilleen kiihtymään. Sitten käytetään tämä varasto lähes kokonaan tässä ylämäessä, mutta meillä ei vauhti tippunut eikä tarvitse ihan täysiä ottaa tuosta dieselmoottorista voimaa pihalle. Niin ei tarvitse sitten kiihdytellä tämän ylämäen jälkeen ja käyttää siihen mitään energiaa.